Oikein hyvää huomenta kaikille. Tämä on kaikkien aikojen ensimmäinen strateginen oppiminen Talks, napakka aamuhetki, ajatusten kutittelija ja avartaja. Strategisen oppimisen teemasta keskustellaan Koskisen Juhan kanssa tänään. Joo, kiitoksia Anne. Mulla on täällä Korhosen Anne kaverina. Vedetään tätä tässä kahdestaan. Tämä ideakaan ei ole hirveän vanha. Tämä tuli itse asiassa Annelta, että voisiko jotain tällaista kokeilla. Ja mä olin heti, että joo, kokeillaan vaan tällaista. Ja Annehan on ollut mukana näissä strategisen oppimisen kuvioissa aika monta vuotta. Olit silloin siinä kautta-aikojen ensimmäisessä oppimisen johtajakoulutusohjelmassa. Joo, pääsin siihen pilottiryhmään silloin joo, siitäkin on jo muutamia vuosia, joo. Joo, mutta Juha tässä on tosiaan vahvasti strategisen oppimisen äärellä. Juha on tietokirjailija ja pitkän linjan kouluttaja ja valmentaja ja oppimisen johtamisesta monenlaisia näkökulmia myös kirjoittanut ja siitä syventänyt ehkä teemaa, joko syventänyt tai laajentanut, mistä kulmasta katsoo, niin tähän strategisen oppimisen näkökulmaan, minkä äärellä ollaan nytten. Ja itse asiassa Juhan tutustuin aikoinaan, kun mä tein johtajuus-EMPA-opintoja ja siellä luin oppimisen johtajakirjan ja sitten mä kutsuin Juhan haastateltavaksi mun lopputyöhöni. Että näin ne piirit pyörii. Joo, siitä se lähti. Joo. Annehan on tämmöinen pitkän linjan HR-ammattilainen. Sä oot ollut monennäköisessä organisaatiossa tuolla akateemisella puolella, nykyään Tampereen seudun ammattiopiston henkilöstöpäällikkönä. Joo. Iso organisaatio ja varmasti monennäköisiä haasteita vielä organisaatiossa, jossa oppiminen on vähän niin kuin se pääjuttu, ainakin pitäisi olla ja onkin varmaan. Mennäänkö siihen, mitä me luvattiin tänään puhua? Niin, siis syksyllä 7.11. järjestetään 3. järjestyksessä ja nyt 3. vuosi peräjälkeen niin strateginen oppiminen Forum. Nämä 2 aiempaa on ollut oikein mukavia kokemuksia, videoita löytyy todisteena sieltä meidän strateginen oppiminen teemasivustolta. Mutta ajateltiin, että kerrottaisiin niistä teemoista, mistä Anne ja minun on tarkoitus yhdessä Jaana Koskisen vaimoni kanssa sitten siellä alustaa siinä päivässä aamupäivällä. Mutta aloitatko sinä, Anne? Sun teema on strateginen henkilöstösuunnittelu ja vieläpä sitten oppimisprosessina. Mitä se sellainen on tai mitä siitä haluat tässä kohtaa sanoa? Me ei kaikkea paljasteta, että mitä me ei tietenkään, enkä ehtiskään tässä kertoa, mutta ehkä tämä on sitä, että vaikka miten oppimista pohtii ja oppimisen johtamista ja työssä oppimista, niin kyllä niitä omia lääkkeitä siellä omassa työarjessa maistelen ihan joka ikinen päivä, että oppimisen johtamisen edistäminen ison organisaation arjessa on aika haastavaa ja ehkä työlästä. Sinnikkyyttä vaaditaan monin tavoin. No, mulla on nyt ollut erityisessä valokeilassa tämä henkilöstösuunnittelun kehittäminen meillä. Siihen vähän uudenlaista näkökulmaa, että päästäisiin vähän eteenpäin siitä, että ei pohdiskella ainakaan pelkästään niitä tulevia palkkakuluja ja henkilötyövuosimääriä, mitkä tietyt rajat antaa kuitenkin arkeen. Ja vähän käännetään ajatuksia enemmänkin siihen osaamisen ja oppimisen näkökulmaan ja siihen, minkälaista oppimiskyvykkyyttä jatkossa tarvitaan. Ja koko tämä kehitysprosessi itsessään on aikamoinen oppimisprosessi. Siinä opitaan yhdessä. Kaikkea ei voi itse tietää eikä suunnitella etukäteen, että mihin suuntaan asiat menee. Ja vaiheistus on tosi tärkeää, että tiettyjen etappien jälkeen pysähdytään hetkeksi miettimään, että ollaanko nyt menossa oikeaan suuntaan ja päästäänkö tästä yhdessä eteenpäin. Eli johtoryhmän kanssa teen tätä yhdessä. Tuohon haiskahtaa suorastaan niin kuin strategiselta oppimiselta ja sen soveltamiselta siihen teidän kontekstiin. Tuo on tosi kiinnostava, koska ihan hirveän paljon hyviä esimerkkejä ei ole. Siis nämä vuodet, mitä itse olen tämän asian kanssa aika monta vuotta jo, varmaan noin 8 vuotta puuhannut, niin olen nähnyt sitä, että juuri näin lähdetään niin kuin miettimään strategisesta näkökulmasta asioita, mutta aika monesti on vielä, että se maailma on jotenkin aivan niin kuin eri niin kuin mä olen tavannut sanoa, vähän eri planeetoilla, että näin niin kuin kohtaa tämä henkilöstöosaaminen, oppiminen ja sitten se strategiapuoli. Ja se ennakointi ja eteenpäin katsominen on aina vaikeaa. Siis kaikki
Niinpä. strategiatyöskentelyhän on aina vaikeaa myöskin, että minkälaisen strategiaa yritys tai organisaatio tekee ja mitä kohti lähtee menemään. Mutta Joo. joku suuntahan pitää olla, koska muutenhan siellä on sit pelkkää häiriötä siellä arjessa, että johonkin se toiminta täytyy pohjata. Vähän pilkettä silmäkulmassa, niin strategiatyö ei välttämättä edes ole vaikeaa, mutta se, että osuu jotenkin niin kuin johonkin niin kuin relevantteihin hyviin asioihin, että kyllähän sitä tehdään paljon organisaatiossa strategiatyötä, mutta se ei niin kuin oikein kohtaa mitään todellisuutta, niin kuin on vähän karikoidusti sanottuna, että sekin, semmoistakin aina joskus esiintyy. Ja sen vielä sanon tuosta henkilöstösuunnittelusta, että mä en tiedä mitään konkreettisempaa esimerkkiä strategisesta henkilöstösuunnittelusta kuin se, että mitä esimerkiksi tämmöisissä tuta-vähennys-YT-tilanteessa tehdään. Et siellähän tehdään todella strategisia valintoja, että mitkä toiminnot jää jäljelle ja mistä karsitaan. Ja siinä pitäisi oikeasti katsoa aika pitkälle eteenpäin, että minkälaisella osaamispääomalla se työyhteisö jatkaa sitten eteenpäin. Joo. Meillähän sitten syksyn foorumissa, niin ne oli vajaan tunnin sessiot, ja se foorumihan on rakennettu taas sillä tavalla, että siellä on sitten paljon jätetään aikaa yhteisille pohdinnoille, henkilökohtaisille pohdinnoille ja yhteisille pohdinnoille, niin odotan kyllä kiinnostuksella, mitä tapahtuu. Ehkä me tässä kommunikoidaan tällä välilläkin, ja aivan varmasti kommunikoidaan. Joo. Tai jotenkin hassua kauniina kesäpäivänä jo siitä ajatuksia sinne marraskuulle, mutta yllättävän nopeasti se taas tulee vastaan. Niin, nyt kolmas kerta, ja silloin muistan, kun pidettiin silloin Tampereella se ensimmäinen, silloin pari vuotta sitten, niin se tuli kyllä niin kuin järkyttävän nopeasti tuo viime vuotinenkin sitten. Ja taas ollaan samassa tilanteessa, että kesä alkaa ja on taukoa monella tapaa 2-3 kuukauttakin, mutta sitä kohti edetään. Se on just näin. Joo. Tulla on mun mielestä taas tosi kiinnostava teema tänä vuonna, että mä odotan kyllä innolla, että pääsen itsekin oppimaan ja keskustelemaan tästä asiasta lisää. Eli sä oot nyt tarttunut tähän oppimisen arvoon, mikä on tosi mielenkiintoinen lähestymistapa, ja ainakin musta se vaikuttaa, että se on myös tosi haastava ja semmoinen ehkä aika läpileikkaava ja semmoinen moniulotteinen kokonaisuus. Joo. Ja mitä sä haluat tästä nostaa esiin? Joo, siis olen niin oikeasti innostunut tästä teemasta. Tämä on ollut tässä vuosien varrella ihan näissä meidän oppimisen johtajakoulutusohjelmissakin aina on puhuttu tätä, että miten tätä todennetaan, miten sitä mitataan. Ja olenhan mä näissä mun aiemmissa 6 kirjassa, jotka käsittelee strategista oppimista, niin jollain tavalla käsitellyt, mutta enemmän se on niin kuin fragmenteittain, luku siellä, luku täällä. Ja mä olen ollut jotenkin pitkään näistä niin kuin meidän keskustelussakin niidenkin pohjalta tietoinen, että hei, tämä niin kuin teema ei jätä rauhaa, tähän pitää niin kuin paneutua oikein niin kuin vielä kunnolla. Ja mä se useampi vuosi mulla on muhinut tuolla, että mikä olisi se semmoinen tulokulma tähän. Ja nyt joku palasi, tässä on niin kuin lähtenyt loksahtelemaan kyllä niin kuin kohdalleen. Mutta mä ainakin ajattelen, että tuo oppimisen arvo on sellainen, että kun me ollaan sunkin kanssa puhuttu paljon siitä, että on tosi vaikea perustella, että miksi oppimista ja oppimisen johtamista tarvitaan työyhteisössä. Niin tämähän mun nähdäkseni antaa yhden hyvin perustellun vastauksen siihen. Mä oon sen lisäksi, että on jollain tavalla käsitellyt aiemmissa kirjoissa, niin useammassa kohtaa löytyy semmoinen mun lempiajatelmia, jotenkin sekin on siellä taustalla, että jos kysytään, että hyvin tai huonosti meidän ansiosta tai meistä riippumatta. Tuohan pitää sisällään tänne, että hei, että miten mä niin kuin todennan sitä, että tyypillisesti niin kuin otetaan nyt tämmöinen taas karikoitu esimerkki, jos firma menee hyvin, niin todennäköisesti toimitusjohtaja saa niin kuin hyvät bonukset niin kuin yksinkertaisesti. Se ei liity niin kuin oppimiseen mitenkään, vaan johtamiseen. Oppiminen on tekemistä, johtaminen on tekemistä. Nyt on niin kuin oleellista, että se tekeminen on se juttu. No nythän voi käydä niin, että firmalla menee hyvin, vaikka toimitusjohtaja on huono, on joitain muita tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen. No tämä sama pätee niin kuin oppimiseen myös laajasti, että oppiminen on tekemistä, se on jonkun syy, ja nyt meidän pitää niin kuin päästä siihen, että ei pelkästään niin kuin, arvioida jotenkin löysästi sitä, että jos me nyt tehdään jotain, niin mitä siitä aiheutuu, vaan niin mennään vähän niin kuin tarkemmin miettimään niin kuin näiden syiden ja seurausten problematiikkaa. Tässä mulla on semmoinen, mä en nyt rupea siitä paasaamaan, niin hyvä niin kuin teoreettinen
pohja myös tässä, niin kuin, joka perustuu nimenomaan sen syyn ja seurauksen tieteeseen. Mutta mun esitys ei tule olemaan ollenkaan niin kuin sillä tieteellinen, vaan mä niin kuin ammennan sieltä muutamia juttuja, mutta kyllä mä pyrin niin kuin siihen, että olisi semmoinen hyvä paketti, josta niin kuin jokainen voi ottaa, että hei, tätä mä voin lähteä niin kuin katsomaan sitten omassa työssäni. Tämä on kiinnostava teema ja se tulee joka paikassa vastaan. Kun puhutaan, viittasitkin jo siihen, että useinhan sanotaan, että oppiminen on hyvä juttu, mutta miten me sitä niin kuin mitataan. Kyllähän me pystytään niin kuin oppimista jollain primäärillä tavalla mittaa paljonkin, että järjestetään joku oppimistilaisuus, kysytään palautteet, siitä saadaanhan me jotain tietoa silläkin tavalla, mutta se, että mihin me sillä pyritään niin kuin ajan kuluessa. Niin ja nimenomaan se vaikuttavuus. Se vaikuttavuus. Uudella osaamisella, mikä saadaan, niin mikä se vaikuttavuus on sitten siihen siitä on nimenomaan työyhteisön arkeen ja nimenomaan niihin tavoitteisiin. Ja tämäkin, kun tämä strateginen oppiminen on sanaparina kumminkin hyvin tuore, mun käsittääkseni ihan sun kehittelemä, mä en ainakaan muualla törmännyt siihen tällä tavalla paketoituna parina. Joo. Niin siinähän koko ajan ajatellaan, että edistetään niitä oleellisia tavoitteita, mitä työyhteisöllä on, että se organisaatio onnistuisi parhaalla mahdollisella tavalla niissä tavoitteissaan. Mutta toi oppimisen näkyväksi tekeminen on yksi semmoinen perushaaste tässä, kun me puhutaan oppimisesta ja oppimisen johtamisesta, mitä työyhteisön arjessa tapahtuu. Ja me ollaan paljon puhuttu näistä sanoista, että välillä se sana oppiminen on itsessään jo vähän semmoinen, että osa johtajista voi olla jo vähän sellainen joko huulipyöränä tai sitten karvat pystyssä, että mikä tämä juttu nyt on. Se on totta, joo. Joo, siis semmoinen oivallushan monesti puuttuu, että nähdään oppiminen todella niin kuin semmoisena syvällisenä, merkittävänä ilmiönä ylipäätään elämässä. Hirveän tyypillisesti me niin kuin ajatellaan työelämässä, että me tehdään kaikkia juttuja, monennäköisiä juttuja, ja sitten me tehdään vielä tätä oppimista. Niin. Tai vähintäänkin henkilöstön kehittämistä, joka on niin kuin se semmoinen vanha fraasi. Eikä niin kuin huomata sitä, että meidän kaikkeen tekemiseen liittyy se oppimisen näkökulma. Että oppiminen on sillä tavalla semmoinen ilmiönä, se on niin kuin kaikkiallinen. Se on kaikkialla mukana. Ei me sitä aina niin kuin hokatakaan. Ja siinä tulee just siihen, mitä sä sanoit, tähän näkyväksi tekemiseen. Ja sitten vielä kun mennään siitä eteenpäin, niin just niin tähän, että millä tavalla me oikeasti se arvo niin kuin todennetaan ja mitataan. Että oikeastaan toi strateginen oppiminenkin, niin se on tietynlainen ajattelu- ja toimintatapa, mikä liittyy kaikkeen tekemiseen siellä arjessa. Että se on ihan semmoinen läpeensä integroitu siihen kaikkeen tekemiseen. Ja tämä vaatii semmoisen, että tätä voi tietoisesti ajatella ja tarkastella siellä. Ja tosiaan se sanaleikki on vielä sellaista, että oppiminen sanana, että jos se on kauhean vaikea, niin mä oon jo todennut tässä omankin työyhteisön arjessa, että ehkä on sitten välillä ihan hyvä puhua vaikka osaamispääoman johtamisesta tai jostain. Että aina ei tarvitse niin kuin hakata päätä seinään, että jos vaan päästään kumminkin eteenpäin siinä asiassa. Niin, tuosta tulee aika semmoiseen syvälliseenkin kysymykseen, että ymmärrän ton ja näin varmasti on. Varmaan monet, jotka tekee meidän tyyppistä työtä, niin kuin törmää semmoiseen niin kuin muuriin vielä siellä niin kuin ylimmän johdon suunnalla, ettei niin kuin oikein mene niin kuin tajuntaan tämä niin kuin asia. Mutta se pointti on ehkä se, että okei, voidaan jossain tilanteessa kompromissata, puhutaan niillä käsitteillä, mitä niin kuin on tavattu käyttää. Mutta sitten toisaalta niin kuin on hyvä myös niin kuin tiedostaa se, että sanoillahan me muokataan todellisuutta. Joo, kyllä. Että niin kuin tiedät, niin mun semmoinen ikään kuin matalan kynnyksen tavoite, sekin on aika korkea se kynnys, on ollut se, että me saataisiin oppiminen sanana juurrutettua työyhteisössä siihen arkeen. Se jo avaa niin kuin monia yllättäviäkin ovia sitten jatkossa. Mä oon huomannut, että se vaatii vielä aika pitkän matkan ainakin näissä toimintaympäristöissä, missä mä oon ollut. Että joutuu vähän käyttämään sanakirjaa vielä, että sekä että. Joo. Kun riittävän monessa eri yhteydessä sinnikkäästi jatkaa, niin kyllä se jossain vaiheessa loksahtaa kohdalle. Joo, meillä on tässä iso työmaa, mutta mielekäs työmaa, ja siellä taustalla on niin kuin myös se iso kuva tehdä niin kuin tätä strategista oppimista. Ei niin kuin montakaan muuta asiaa tehdä, vaan jotenkin, niin kuin, että kun se on niin kuin pelkästään sen takia, että se olisi kivaa, vaan joku sellainen syvempi, isompi merkityshän siellä on. Ja
Ja se, mikä tässä monesti on julkituotu, että kyllähän tässä niin kuin itselläkin se liikkeellä pitävä voima on se, että millä tavalla me ylipäätään voidaan luoda entistä inhimillisempää, mutta samaan aikaan aikaansaavempaa työelämää. Tämä on tämmöinen kaksoishaaste, että ne on molemmat jollain tavalla olemassa. Se on just näin. Joo. Hei, meillä on vielä muutama minuutti aikaa. Ehkä me saatiin vähän avattua tätä, että mitä meillä on tarkoitus syksyllä tehdä ja me palataan varmaan tämän niin strategisen oppimisen fooruminkin teemoihin tässä niin myöhemmissäkin näissä talk-jaksoissa, mutta ja ehkä sen vielä sanoa, että nämähän tosi nätisti vielä kulkee käsi kädessä ja liittyy toisiinsa limittäin ja lomittain nämä meidän teemat, oppimisen arvo ja strateginen henkilöstösuunnittelu, että nekin vähän kietoutuu kyllä toisiinsa. Kyllä, ehdottomasti joo. Ja meillä on ainoita muuten, jotka puhuu siellä syksyn foorumissa, että meillä on 3 aivan loistavaa, vähän erityyppistä, enemmän sieltä, niin kuin ihan sieltä niin siis käytännön case-puheenvuoroja ja sitten tosiaan niitä yhteisiä pohdintoja. Mutta me ollaan laitettu kalenteriimme, ja laittakaa te, jotka olette siellä linjoilla nyt jo, niin perjantai 5.9.8.30 on seuraava. Tässä on vähän pitkä kesätauko, mutta todettiin, että ehkä se on parempi, että laitetaan suosista seuraava sinne 5.9. syyskuun alkuun 8.30. Mutta kaikki, mikä liittyy tähän strategiseen oppimiseen, niin löytyy myös sieltä strateginen oppiminen FI-teemasivustolta. Me haluttaisiin tukea sitä, että tänne foorumiin tullaan myös, niin kuin, ei pelkästään yksin, vaan otetaan kavereet mukaan. Niin meillä on sellainen ajatus, että me niin kuin 3 pakettia me tarjotaan sillä tavalla, että jos saadaan niin 3 ihmistä tulemaan samasta yhteisöstä tai vaikka voidaan se tulla vaikka asiakkaan kanssa tai mitä vaan, mutta kuitenkin, että se on niin kuin, kokemusten mukaan silloin se oppimisen vaikuttavuus on hyvä. Se on just näin, ja yhdessä oppiminenhan on aina parasta, ja tosiaan se tämmöinen oppimisagenttien yhteistyö on aina vaikuttavinta viedä omissa työyhteisössä asiaa eteenpäin, että ei ole semmoinen yksinäinen susi siellä uusien ajatusten kanssa. Tämä oli kiva pirteä aloitus tähän uudenlaiseen konseptiin, ja tosiaan odotan innolla nyt sitä syyskuun alkuakin. Mä ajattelin just, että meidän pihapihlaja on varmaan silloin sitten jo siinä ruskaväreissä, että maisema on vähän erilainen ikkunan takana, ja ajatukset on mennyt varmasti monin tavoin eteenpäin tässä yhteisessä teemassa. Tehdään taas jotakin uusia nostoja ja vähän tiisereitäkin silloin aamuhetkessä. Mitä sä, Juha, haluat sanoa loppuun? No oikeastaan mä haluan kiittää sinua. Loistava idea, päästiin nyt tämä ensimmäinen jo toteuttamaan. Hyvää kesää kaikille, jotka on tässä linjoilla ollut, ja palataan näihin asioihin. Näin tehdään. Kauniita kesäpäiviä kaikille. Moikka! Kiitoksia. Moi moi!